Sinulle kuuluu. Minä sinä lähet. Nyt kuka määräsi? No kuka mä? Polihoitaja. Niin. Mä olin itekin polilla käytiin naisien näin polihoitajan. Oletko oli naisia käynyt katsomaan? Olen. Mä jouduttiin röntgeniltä puoli tuntia, kun se olisi ollut 2 aikaa. Niin soitti tänne. Kuka ilta tulee meille? Kyllä mä en nyt tiedä kuka teille tulee ilta, mutta kuuluu, että ihan varmaan joku tulee. Moi. Moi. Ootte pussia tässä? Joo. Onko pussi tulossa kohta? Kyllä se kohta. Onko sinun väli 10? Se on vähän yli 10. Mitä nyt tekee kaupungissa? Töihin. Töihin.